Kivenkyrän Jarmo Röksä, Umakin viestintäpäällikkö. Kävin viime viikolla Jyväskylässä juttelemassa opiskelijoiden kanssa, jotka järjestävät tällaista kaupunkifestivaalia kuin Oranssi Myrsky. Opiskelijat esittelivät ajatuksiaan kaupunkifestivaalin markkinoimiseksi. Eli tapahtuma järjestetään ensi viikolla 20.–22. marraskuuta 2014. Että tulen esittelemään, kuinka yksinkertainen Googlen hakukonekampanja luodaan käyttäen Googlen uutta AdWords-käyttöliittymää. Googlehan on uudisti noin 1,5 kuukautta sitten mainostamisen toiminnan ja kampanjoiden perustaminen ja tekeminen on huomattavasti helpompaa kuin se oli aikaisemmin. Ainoa mitä tarvitset on luottokortti. Anteeksi, jo etukäteen taustalla kuuluu melu, tuolla alakerrassa remontoidaan, joten porakoneet saattavat välillä laulaa. Eli aloitetaan. Tässä on tapahtuman verkkosivut. Eli kyse on kolmipäiväisestä tapahtumasta, jossa on eri tyyppisiä tapahtumia eri päivä. Mennään Googlen etusivuun. Eli on kirjautunut AdWords-kampanjan tai kampanjan luomispalvelun etusivulle. Ja tässä näkyy yhden vanhan pienen kampanjan tulokset ja statistiikka. Lähdetään siis luomaan ja tekemään uutta kampanjaa. Eli klikataan kampanjat välilehteä ja sieltä punaista nappia kampanja. Ja Google ehdottaa erilaisia mainosmuotoja, valitaan niistä tuo ylin, eli se sisältää hakukonemarkkinoinnin lisäksi bannerimainonnan Googlen hakuverkostossa, johon liittyy esimerkiksi blogisaitit, vaikka suomalaisen Iltalehden sivustot ja sitten YouTube-kanavat, eli mainosbannerit. Tämä Googlen uusi hakuverkosto luo myös kaikki Googlen erilaiset bannerit sekä mobiiliin että verkkoon. Valitettavasti automaattinen bannereiden luonti ei ole vielä niin toimiva, että se tekisi niistä kovinkaan tyylikkäitä, joten tiettyjä muokkauksia pitää jälkikäteen tehdä, jos aikaa on. Mutta periaatteessa ehkä perusbanneraakin voi mennä. Annetaan kampanjalle nimi, Oranssi Myrsky. Ja laitetaan sen 2014, jos vaikka kampanjamme tätä myös ensi vuonna. Tämä valitsimme jo. Ja sitten emme hae hakulausekkeita edellisestä mainoskampanjasta, koska kyse on uniikista mainoskampanjasta, jollaista ei ole tällä tilillä toteutettu aikaisemmin. Valitaan maantieteellinen alue. Otetaan Jyväskylä. Otetaan, sieltä tulee vaihtoehtona Muurame. Otetaan myös Keuruu, se on aivan siinä Jyväskylän kupeessa. Ja sitten klikataan lähellä kohtaa, joka oli siinä kartassa. Eli me voimme nyt alkaa lisäämään kuntia. Lisätään Jämsä, kuten näkyy, ne tulevat visuaalisesti karttaan esiin. Se otetaan tuosta Jyväskylä, klikataan lähellä, Laukaa, Äänekoski, Joutsa, Uurainen, ahaa, Luhanka, Toivakka. Eli kuten näkyy, tämä on hyvin, hyvin havainnollinen. Ja Konnevesi. Ei vieläkään niitä. Petäjävesi. No nyt. Ja otetaan vielä Kuhmoinen. Eli tällaisella alueella operoidaan Keski-Suomen kunnissa lähellä Jyväskylää. Rajoitettu kattavuus, se kertoo, että siellä ei välttämättä ole riittävästi populaatio, mutta annetaan näiden olla. Sitten valitaan kielet, jonka kielisillä verkkosivuilla mainos näkyy. Valitaan englanti ja suomi, koska monet suomalaiset esimerkiksi blokkaavat englanniksi ja lukevat englanninkielisiä blogeja. Asetetaan hintatarjous manuaalisesti. Googlehan laskee automaattisesti kampanjan hinnan, eli mitä klikkaus maksaa. Kokeillaan sitä ensin. Ja päiviä tässä on kampanja noin 10 ja 300 € on ehkä järkevä käyttää tällä puolella markkinointiin.
tallennetaan ja jatketaan. Aloita sivustolinkkien käyttäminen, eli nyt valitaan, eli se löytyy mainoslaajennukset, aloita sivustolinkkien käyttäminen, aloitetaan ja sinne nyt se lähtee hakemaan mulle täältä. Google ehdottaa, niin kuin näkyy tässä koko ajan. Eli jos minä klikkaan ja eksyn yleisestä käytetyistä reiteistä, niin näette, kuinka intuitiivisesti Googlen käyttöliittymä ohjaa minut taas oikealle raiteelle. Eli täällä luo uusi sivustolinkki. Klikkaan sitä. Laitetaan linkkiteksti oranssi myrsky. Ja laitetaan urliksi, otetaan täältä pääetusivun urli, eli etusivu. Etusivulla ei ole paljon tietoa, niin kuin näkyy, tänne tulee tällaisia kortteja tapahtumista, mutta laitetaan se kuitenkin ensimmäiseksi linkiksi. Kuvaus on valinnainen, laitetoivomus, mobiili, ei, kaupunkifestivaali. Värjää. Aloitus- ja lopetuspäivät, eli ajoitetaan, laitetaan tämä päivä ja lopetuspäiväksi laitamme lauantain. Tämän sivuston linkin voidaan näyttää koko ajalla. Ja luodaan lisää sivustolinkkejä. Ja jatketaan opasta, uusi sivustolinkki, ja nyt laitetaan YKLS-11. Ja laitamme siihen osoitteeksi sen päivän tapahtuman, torstain aikataulu. Eli näin, kopioidaan linkki, palataan kampanjan hallintaan. Näin, kuvaus, oranssi myrskyn ohjelma torstaina, kaupunkifestivaalilla tapahtuu. Laitetaan lopetuspäivä, eli aloituspäivä voi olla tänään, mutta lopetuspäiväksi laitamme torstai. Eli laitetaan kello 12 aamulla aikaan kaikki päivä aikaan. Lopetetaan kello 20.00 noin talle. Eli nyt siellä on tauolla. Eli luodaan vielä lisää kampanjoita. Eli jatkamme sivustolinkkejä lisää. Eli teemme sivustolinkin myös perjantaille. Näin. Kopioitiin linkki. Laitetaan JKL. Anssi. Myrsky. Perjantaina 11. Uusi sivusto tänne. Perjantaina 11. Linkki tuohon. Kaupunkifestivaalin tapahtumat perjantaina Jyväskylässä. Laitetaan se lopetuspäivä, koska lauantaina emme halua turhaan maksaa mainoksista. Ja tallenne. Ja luodaan vielä lauantain tapahtumille oranssi myrsky.
lauantaina 20.11. Käydään kopioimassa linkki. Näin. Talletetaan kaupunkifestivaalissa tapahtuu Jyväskylän kaupunkifestivaalilla lauantaina. Ja laitamme sinne lopetuspäiväksi, vaikka kampanja itsekin loppuu, niin laitamme sen. Muutetaan vielä tuosta tämän otsikko. Oranssi myrsky torstaina. Näin. Nyt meillä on siellä neljä sivustolaajennusta. Tallennetaan. Eli ne tulevat tänne näkyy. Avainsanat. Niitä ei ole vielä haettu. Ja mainosryhmä. Eli menemme mainosryhmiin. Mainosryhmä. Eli otsikko. Siinä katso torstain tapahtumat. Että urliosoite. Laitetaan sinne torstain aikataulu. Näin, näkyvä urlin osoite on toi. Se oli liian pitkä. Eli joudumme ottamaan sen oranssimysun pois noin. Ja laitamme tämän pidemmän tänne alle. Eli siellä on kirjoitusvirhe. Näin. Ja tässä näkyy, miltä se näyttää. Näyttää tuossa vieressä. Siinä on ensimmäinen mainos. Oranssi myrsky torstaina 20.11. Valitaan avainsana. Tallennetaan mainosryhmä ensin. Laittaa olette muutamia hakusanoja. Jyväskylä. Opiskelijat olivat laittaneet muutamia hakusanoja, jotka minäkään nyt kopioimassa tuolta toisesta dokumentista, eli käytetään niitä. No. Tässä nyt näkyy avainsanoja, joita on tallennettu. Ja sitten mennään takaisin kampanjaan, tehdään mainosryhmiä myös oranssin myrskyn. Elikkä katsotaan, saanko me kopioitua sen. Kopioi, eli käytetään kopioi kampanjaan oranssin myrskyyn. Eli nyt mä oon kopioinut sinne mainoskampanjan, pistetään ja muokataan se perjantaiksi. No. Ja liitetään toinenkin. Liitä. Eli tehdään perjantaille ja lauantaille kaikille omat
näillä hakusanoilla. Eli kun ihminen hakee perjantaille tapahtumia ja eri päiville tapahtumia, niin hänelle tulee juuri siihen paikkaan personoitu hakulauseke. Eli muutamme tämän perjantaiksi. Tallenna. Muutetaan hieman hakusanoja. Lisätään sinne torstai. Kiitos samoin. Laitetaan lisää avainsanoja. Festivaali. Kaupunki. Festivaali. Jyväskylä. Eli nyt se alkaa. Jyväskylä. Jyväskylän matkailu. Noin. Katsotaan lisää. Keikat. Tapahtuma kalenteri on hyvä. Eli nyt saadaan vähän paremmin. Näin. Eli mainokset, avainsanat ja kyllä. Oikeeseen tullaan. Otetaan sitten kuva-mainos. Sieltä kohteesta olas myrsky. Otetaan vaikka tuossa noin. Noin. Nyt se skannaa torstain aikataulun ja tuo meille mainoksen. Laitetaan täältä tietty bannerimalli. Otetaan tämä. Ja muokkaa. Nyt mulla ei ole valitettavasti oranssin myrskyn kuva tuosta. Vaihdetaan taustakuvaksi oranssi.
tällaisen automaattisen mainoksen tämä löi. Ja näkyvä URL-osoite laitetaan toi. Aloitussivus ja valmis. Valittu. Ja otetaan sitten itse asiassa, se on ihan ok, ei tehdä. Aha, punaisella on joku virhe. Siellä joku virhe, joka on ilmoitettu punaisella. Ei. Noin. Ja siitä on sekä kaikki. Eli tässä nyt näkyy. Kuva voisi olla tietysti parempikin ja korkeampi. Resoluuteen. Kaikki tekstit ei mahdu, mutta annetaan toistaiseksi O. Tallennetaan bannerit. Noin. Nyt meillä on bannerimainokset myös käytössä. Eli mennäänpä alaspäin. Tuossa. Eli näin. Katsotaan vielä. Mennään verkkokampanjoista tuohon oranssin myrskyyn. En ole siinä. Display verkosto, kulttuuri, avainsana on display verkoston kulttuurikonsertti ynnä muuta. Siellä näkyy, että valitaan tila. Ja ei muuta kuin menoksi, sanoi äänilennoksi. Tarkistetaan avainsana. Mennään oikeaan mainosryhmään ensin. Oranssi myrsky. Torstai, perjantai, lauantai. Ja tästä nyt näkyy. Eli klikkauksia ei ole vielä yhtään. Kampanja on vasta pystytetty ja sitä Google tarkastelee parhaillaan. Ja täällä nyt näkyy käytössä olevat hakusanat. Eli nyt on perustettu Googlen mainoskampanja oranssimyrskylle ja mainoksia alkaa sitten näkyä tuolla verkossa. Tämä tunti päättyy tähän.